Var du utrikes? Vi går direkt till vår korrespondent. Gregor, det förstår jag ingenting av. Men det vi ville få sagt, det finns en ny, stor kaka med Oreo i, som är jättegod. Den är som amerikanerna säger, big and creamy, and deep bar with your friends. God kväll. Jaa, pitääkö tässä nyt pelata offlineissa kokonaan? Kyllähän sekin tietysti onnistuu, mutta... No, yritetään nyt vielä vähän aikaa ennen kuin aloitetaan. Mulla on tässä vielä uudet luuritkin päässä, että nyt ainakin äänen pitäisi kuulua vähän eri tavalla. Eri tavalla pitäisi äänen kuulua. Ei mulla nyt maailma kaadu, jos pitää offlineissa pelata, mut kuitenkin. Ja tuttuun tapaan, niin kertokaa, jos on jotakin huonoa äänessä. Nyt on näköjään peräti 6 katsojaakin jo, että kaipa tässä voisi aloitella. Starting in offline mode. No, tervetuloa konsolifin.netin Dark Souls 2 -striimiin. Onkohan tää nyt osa 4 sitten? Jatkamme. Siitä mihin jäätiin viimeksi. No okei, mä oon taas käynyt grindailemassa kyllä leveliä ylös, mutta en oo sillai tarinassa edennyt yhtään mitenkään. Mulla on tässä ihan muistelappu vieressä, kun on montakin paikkaa mihinkä pitää muistaa mennä. Ei välttämättä tällä kerralla, mutta tässä ihan lähitulevaisuudessa. Ja tosiaan, jos äänessä on jotakin erikoista tai sitten äänessä on jopa erittäin hyvää, hyvin kuuluu tai muuta paremmin kuin ennen, niin kertokaa sekin. Mulla on tosiaan uudet Razerin luurit nyt päässä täällä. Ennen mä käytin pleikkarin virallista headset, mikrofoni, luuri, härpäkkää. Lady of Hervanta, leveli 73, oon mä vähän pelannut. Mä en ymmärrä tuon Small White Sign Soapstonein funktiota, kun ei sitä niinku oikein... Miksi mä käyttäisin pientä, kun mulla on se iso? No, alun perin mä ajattelin, että lähdetään tonne suuntaan. Mutta nyt mä ajattelin, että ei lähetäkään ihan tonne heti, vaan... Tuolta päin löytyi mielenkiintoinen paikka, mihinkä mä... haluan mennä. Mä lunttasin netistä, että siellä kuulemma voi liittyä Blue Sentinelsiin, niin Covenanttiin, niin mennään sinne. Katsotaan, miten tää lähtee. Jaa. Hello, Lyrtsi. Tää on vissiin NPC. Mä aloitin pelaamaan offlineissa. Miten mä voin kutsua Phantomin peliini? Ei kun niin. Tämä on NPC Phantomi, niin totta kai mä pystyn kutsumaan sen mukaan, kun se kuuluu tähän peliin noin muuten.
Chasulle, hello! Nyt kuuluu hyvin edelliseen verrattuna, no hyvä juttu. Tää, tuossa pleikkarin luurissa ei oo tota sellaista erillistä mikrofonia, jonka voi vetää tuohon suunsa eteen. Se on vaan jossakin siellä sisällä. Tässä on ihan, että sen pystyy laittamaan tuohon suunsa eteen. Tuon mikin. Niin, ja niin kuin huomaatte, niin täällä ei ole vihollisia yhtään missään. Mä olen vähän niin kuin grindaillut tätä mun leveliäni nyt sitten. Ja... Eiku, hetkinen. What? Mä en olekaan laittanut... Bow... Bow plus 4 pitäisi olla. Yes. Siinä. Hyvä. Mitkäs nää sun luurit nyt oli? Luurit on Razerin, eli amerikkalaisvalmisteiset, niin Manowar. Ja kyllä, se kirjoitetaan just niinku Manowar, mutta tota se... Siinä on niinku man, väli, iso O, heittomerkki ja var. Mutta tota, se mitä mä halusin näyttää on se, että tuolla oli... tuolla oli tota... tulta syöksevä lohikäärme, jonka lähelle ei voinut mennä, niin mä ammuin tästä manovaarit, joo, niin mä ammuin tästä tota nuolia niin kauan, kunnes se kuoli. Ja tota täällä pitäisi olla ne. Nyt tuli joku kommentti, mä luen sen tän. Oho! No, mä olin nyt ihan varomattomuuden piikkiin meni, kun toi tuli sotkeen mua. Edellisellä äänituppas olevaa monotoonista puuroa. Okei, no se oli kyllä sitten ihan ton... Ton. Sanos nyt, tämän luurin vika. Kyllä mä täällä ihan tein kummallisia asioita äänellä, niin mikähän takia mulla ei ole Homeward Pony tässä nyt käytössä, vai onko siinä vaan se, että mä oon tehnyt tätä paikkaa liikaa. No, on mitä on, niin mennään eteenpäin. Tässä siis oli se lohikäärme. Ja se pudotti sitten jonkun esineen. Saas nähdä, miten pitkälle nyt päästään, kun mä en saa online-apua nyt mistään. Mutta onpahan ainakin toi NPC nyt sitten. Ja tossa oli jotain roinaa. Ja niin kuin näkyy, niin tästä mä en ole sitten mennyt. Mäkin otan vähän paremman asennon täällä ja... Katotaas. Okei, terve. Oi! No niin. Ops! Ai ei! Poisalta! Oho! Ottipa kaukaa! Vahinko! Oi oi! Oi oi, nyt lähti! Ei lähtenyt henki onneksi, mutta... Täytyy antaa Enduransen palautua. I'm the man! Old Dragon Slayers. Pienemmällä ja isommalla valkoisella kivellä on eroa siinä, että pienemmällä leveliero voi olla isompi. Mutta siinä on rajoitettu aika. Aha, okei. Okay. Isommalla kivellä siis se soapstone.
Pienempi levelihajonta, mutta autetaan niin kauan kun henki pihisee tai pomo hengiltä. Ahaa, okei. Jaha, se NPC:kin hävis muuten. Mitäs sitten? Toivottavasti nyt ei heti tarvitse tapella uudestaan. Tosi se kyllä sopisi Dark Soulsin henkeen oikein loistavasti, että nyt tapeltais heti uudestaan. No, otan riskin. Puhutellaan. Ah, ihanaa. Transient being. You have obtained proof you are worthy of joining our order. You may call yourself one of us and are free to plant your roots in this garden of the gods. Be proud. I, Targray, do proclaim from this day you are a knight of the blue. Rejoice and bask in your new honor. Yeah. Tuli ihan trofikin sitten. Abandirion Covenant and Join the Blue Sentinels. Senhän pystyy kyllä vissiin laittaa... No ei, antaa mennä. You are no longer a mere vagabond. You are now a guardian, a knight of the blue. Proud knight, take this. Guardian seal. Wear this ring and shine light upon stone. Then you will hear the voices of the blue apostles. Listen for their cries of help and repel the malicious invaders. This is the proud work of the Knights of the Blue. The way they elevate themselves to a higher plane. I'll provide what you need. You may visit me at any time. Toi modituki Fallout 4:ssa, mitä Chachu mainitsi, niin se on itse asiassa ihan kiva homma. Saas nähdä, miten se lähtee konsoleilla, kun siihen ei ole totuttu konsoliympäristössä. You make... Ah. We Knights of the Blue must rely upon one another to achieve our greater goal. Present your token of fidelity to test your strength against other knights. Proud knight, aim high in all things. We knights must protect the apostles of blue. Tulikos tää nyt jo? Never forget this fact, and by your honor, never eschew your training. There are others in this forsaken place. They conspire to ambush Blue Up, Knight of the Blue. Protect our apostles. Take pride in your duty. Work hard. We Knights of the Blue present to test you. Halperi, Hilpari. Mulla on Hilpari jo. Morningstaria ei oo kyllä. Cures poison. Cleanse undead. What? Jos nyt otetaan, ostetaan yksi testiksi. Imbues equipment. Altered state of titanite. Used to imbue weapons with lightning. Ahaa. No mä voisin ostaa tommosen ja pistää sen tohon mun kakkosaseeseen, jota minä en oo vielä keksinyt mikä se on. Tällä hetkellä vähän päälle 900 modia Falloutissa, mistä voi valita. Onko siellä joku suosikki modi? Todennäköisesti on Fallout 4 siis. Pursue your work, Knight of the Blue. Terve, terve. Eiku kiitos, kiitos siis.
craftable cats. Mitäs mulla nyt on tavaraa sitten? Tota ei voi vielä pistää, sitä paitsi se menee fattirolliksi. Tää oli, no tää oli se alkuperäinen joo, mutta... Inventory X... mulla oli se halperi tossa. Halperi olisi toistaiseksi ehkä semmonen, mitä mä voisin kehitellä. Oho! Tosi vaatii strengthia 30 ja ihan huimasti vitalityä tuo. Vitsi, painaa kuin synti. No. Ei. Ei. Pyysat. Pyysatkin on kohdallaan, hyvä. Oliko mulla nyt jotain muuta roinaa? Noita sieluja, joo. Perfectly smooth and silky stone. Joo. Käydään nyt vähän peremmällä. Niin, ja Dark Soulsiin liittyen Morningstarin löytää majulasta. Siellä on rannalla paikka, jossa voi pudottautua kielekkeelle. Okei, no hyvä tietää. Jaha. No tämäpä kiva. Okei. Se oli siinä. Cathedral of Blue, joo. Vedänpä listasta ohi. Mikäs toi nyt oli nimeltään toi? Taisi olla toi. Ei ku, mennäänpäs levuttaan tää ukko. Smooth ja silkit ja petrified somethingit voi antaa sille things pet... Things on... niin, siis ne muijat mitä siellä on siellä... siellä mestassa. Eikö vaan? No, mäpäs käyn kattomassa sitten. Olen katsomassa heti, en oo ajatellutkaan. Tässähän on ihan ohjelmanumeronsa keksiä aina, että pitää olla tavaralla tehdä. Siellä on se variksen pesä. On vai? Missä? Onkohan näillä mitään asiaa muuta? Ei. The old women assisted long ago, but now... Siis ei. Variksen pesä. Siellä alueella, missä sytytetään soihdulla niitä pilareita. Niin, siis se... joo, siis se tutoriaalialue. Joo, sehän on nyt...
Okei. Okay. No, katsotaan joskus myöhemmin. Mä en nyt äkkiä muista, missä se on, enkä mä jaksa sitä ruveta hakemaan. Pysyyhän ne mulla tallella. Mennäänpäs majulaan. Mut joo, hyvä tietää kyllä ehdottomasti. Ai, ne on tikkaiden takana, joo. Okei. Strengthit ei vielä vissi ollut tarpeeksi korkealla. Adaptaatiota. Mä voisin sitä adaptaatiota nostaa, että mä saisin ton agilityn 100. Joo, niin mä teen. Agilityn nostan 100, niin... Jos siis potkaisit tikkaa talas tutoriaalin aikana, ei vissyinen potkassu. Voisin sen juosta läpi uudestaan. Noita voisi ostaa 2 kappaletta. Muistaakseni oli F. Itse asiassa mulla ei tuossa valikossa niitä F-ikejä. Paljonko? 21. Jaha, okei. Okay. No hyvä. Niitähän on ihan Onko mä muuten hollovi nytte? Ei ku. Tosta. En oo hollovi. Mutta kuulun Blue Sentinelsiin. Mä voisin käydä kyllä liittymässä takaisin tähän porukkaan. Ja sit jatketaan matkaa. No ei kiitos. May you find peace. May you find peace in your journey. Hyvät nää stereokuulokkeet kuuluu välillä toisesta korvasta ja välillä toisesta korvasta, vähän riippuen mitenkä tää hahmo tai tää kamera on asemoitunut. Mihinkäs nyt mentiin? Se oli tuonne. Smooth ja silkit ja muut pitää antaa yksitellen. Taisi olla sama homma Dark Souls 1 variksen kanssa. No, selvä. Joo, nyt mennään tänne ja katsotaan. Ja nyt sitten pelataan offlineilla. Täällä ei ole mulle mitään ohjeita. Paitsi nyt tietysti ne ohjeet, mitä te annatte mulle tuossa chatissa. Oi vitsi, se viimeinen osu! Green Blossom. Täällä ei muistaakseni ollut mitään. Se taidettiin jo viimeksi kattoo. Tai olihan täällä, mutta se katsottiin jo läpi. Mä oon vissiin pikkusen ylilevelinen näille alueille, kun... Ei saanut pelata, kun ei ollut striimiä, niin ei tota... Tai ei voinut muuta kuin grindailla eteenpäin. Tässä oli yksi ritari muistaakseni, joka oli aika helposti kaadettavissa. Aiku hienoa! Tämähän on siihen... Muistaakseni sitä bonfiren tehoa nostetaan tolla. Se oli joku vähän eri niminen tuossa Dark Souls 3:ssa. Pull. Ei ku hetkinen, mä sain muuten jotain sormuksia. Tämä.
Niin, saa estusfläskit niin, että paha parantaa enemmän, kyllä. Ihan samalla lailla kuin... Automatically summons you to other worlds. Eli siis mä voisin itse asiassa tota kokeilla jossakin vaiheessa. Toi on... Näin niinku sivuhuomiona, niin toi Guardian Seal-sormus näyttää melkein samalta kuin mun... mun isälläni on joku semmonen... Joku mikäli nuoruuden luokkasormus tai muu onkaan, se on siihen ihastunut, niin se on melkein just ton näköinen. No. Ei anneta se häiritä. Tähän muistaakseni tultiin, ja jos muistan oikein, niin tosta vedestä nousi joku örvä. Noni, nousihan se. Hyvä. Ja, noni. Oi, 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 oi! Ai, vitsi, mä jäin tohon myrkkypuuskaan, mutta... Vai niin, no. Tämäkö on se uusi Doom? No ei ihan. Tämä on Dark Souls 2, Scholar of the First Sin ja PlayStation 4. Jaha, no selvä, ei mennä. Jep. Ja burn! Sublime Bone Dust. Aha. Eli pitää mennä vissiin sinne majulalle sitten. Ja niin. Cast them into the far fire in majula. No. No vitsi. Käydään tekemässä se, niin ei jää... Ei jää roikkumaan. No, ottaa iisisti. Bearer of the seeks seek the lest this. Ei mun tälle pitänyt puhua, kun mun piti tällänne. No niin, nyt. Pum. Tääkö se oli, mikä avattiin? Taisi olla. Sitten tänne vissiin mentiin. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on valot päällä. Eli mä kävin täällä pistämässä näitä valoja päälle. Aikani kuluksi. Oho.
Way of the Blue, Covenantti, johon nyt kuulut, on... Helkkari, tuolta ammutaan, mä luen kohta. Joo, eli tosta mä kävin poimimassa jonkun. Opa! No niin, nyt. Way of the Blue, johon nyt kuulut, on Co-op Covenantti ja Blue Sentinelsit on niitä, jotka tulee auttamaan hädässä olevia Way of the Blue-tyyppejä, eli siis niitä, jotka on niin kuin invattu vissiin. Mä voisin sitä kokeilla jossakin vaiheessa. Itse asiassa mä voisin ihan niin kuin striimin takiakin, niin jossakin vaiheessa ihan kokeilla tota PvP:tä. Vaikka mä sitä itse sillä lailla välitä, niin... Oho! Kun piti olla tyhmä. Tuossa taitaa roikkua joku. Noni. Aha. Okei. Enpäs tiennytkään. No, sinne meni ihmismuoto. Nyt ollaan taas hollovi. Ei tullut edes mieleen. Kun tuolla kumminkin on aika noita muita paikkoja tuossa samalla alueella, jossa... Oho. Inventory axe. Ja kyllä mä tiedän, että näitä kaikkia ei tarvitse tappaa, mä vaan haluan pistää ne hengiltä, kun niistä saa sieluja. Joo, täytyy käydä poimimassa ne. No joo, näitä nyt on ruvennut putoamaan. Varagian sword. Varagian sword. Tossa. Okei. Okay. Tääkin olisi ihan hyvä. Tapat niitä because you can. No, periaatteessa joo. Mut joo, tääkin on muuten ihan hyvä tää. Mut taas kerran... No peijakas, kyllä se skaalautuu paremminkin vielä kaiken lisäksi. Vitalityö vähän ylemmäksi, niin... Saatan jopa vaihtaakin tuohon, ellei mä sitten löydä sitä katanaa jostakin tästä kivasti. Koska se katana on sitten kyllä se, mitä mä alan käyttämään. Ja että miksi. Pelasin Dark Souls 3:senkin katanalla. Ja Bloodbornen katanalla. Tai itse asiassa mä käytin sitä kävelykeppiä Bloodbornessa ensin, mutta... Okei. Okay. Vähän tekoäly... Perseili. Nyt mä sen verran muistan, että... Oho, se jäi henkiin. Niin kuin huomaatte, niin mulla on aika tehokas tää mun aseeni, kun mulla on sitä strengthiä nyt jo sen verran paljon. Se olis kyllä... Mä kyllä voisin... Niin kun se menee... Mä kokeilen kyllä nyt ihan
Niin tota... Täällä oli joku se greatswordi, mikä mulla oli vähän niinku jonossa. Toi, Drangleikki. Se on niinku greatswordi. Mut mä kokeilen nyt tota. Nyt mulla on fat rolli. Eli mä otan... ton pois. Noi. Katsotaas mitä tästä nyt tulee. Morjesta, morjesta. 92. Oho. 92. T-Games. Tää ei nyt tee sitä tulivahinkoa, mutta muuten tää nyt vaikuttaa aika lailla samalta kuin toi mun tulisordi. Jos tässä nyt ei ole sen kummallisempaa eroa, niin kyllä mä mieluummin sitä tulimiekkaa käytän, koska se on kumminkin tulimiekka. Olikos täällä muuten toi soihtu? Ei ollut soihtupaikkaa. Ja muistini mukaan just... Oi! Kuulin! Aha! Anteeksi, taisi vähän särkeä. Hohoja, preistä kuulokkeet. Mä nimittäin kuulin ton näistä mun luureista niin ton koiran läähätyksen, niin se kerkesin nostaa kilven pystyyn. Sä et hyökänny mun kimppuun, joten... What is it? I don't know you, and you don't know me. Things are better that way. Katselin eilen Uncharted 4 -striimiä, sanoo Eltsi, ja jäin koukkuun. Kiitos, olet mukava pelaaja. Eilen pelas tuo meidän Harri, eli Harri Har. Eli tota, välitän Harrille kiitokset. Kunnia kuulukoon sinne, minne se kuuluu. Minä en pelannut eilen. Olen niitä Konsolifinin striimejä kuunnellut todella hidasta tahtia ja myöhässä, eli niitä on kuuntelematta vielä vaikka kuinka paljon. Niin Konsolifinin striimejä vai tarkoitatko sä podcasteja? Olet varmaan sama kuin Felisleo, kyllä. Minä olen Felisleo. Mutta sä varmaan, Mikko K., et tarkoita, niin siis juuri podcasteja, kyllä. Joo, podcastejahan on hurjasti, onko niitä 180 melkein tai jotain. Voin suositella podcasteista aivan ehdottomasti, olikohan se 118 ja sitten 42. Are not one. Nyt tähän Bloodbornen. Normally people keep a safe distance when they see this mask. But you... I'm called Lucatiel. From the land of Mira to the far east, across the mountains. They say Drang Lake brims with powerful souls. And so I came to claim my share. But what a strange place. Even the rumors did not prepare me. Mä varmaan näette muuten sen, että tuolla on miehen naama, mutta sillä on naisen ääni, niin oli se hyvä, että se sanoi tuossa, että tämä naamio. You are an odd one indeed. I've always made a point of avoiding people. While you've made a point of engaging me. I can see that you are mid-journey. If you require assistance, I will help you. Oh, yeah. I come from Mira, a land of knights. My sword is always ready. Don't hesitate to call upon me. Whatever happens, I won't be missed.
Sama se, kuka pelasi eilen tai tänään tilasin, koska tykkään. Aivan oikein. Ja jos et ole vielä... Jos kuuntelijoista vielä löytyy sellaisia, jotka ei ole tilannut Twitchissä tätä tai YouTubessa Konsolifinin kanavaa, niin kannattaa se tehdä. Nämä meidän striimit ilmaantuu ajan kuluessa sitten kyllä sinne YouTubeenkin. You are an odd one indeed. No. Well, you've made it. I can see it. Okay. I can't. Don't hesitate. Mulla on nyt muuten sellainen fiilis, että... No, ei mitään. Eiköhän mä pärjää yksinkin. Mulla nimittäin tuntuu, että tuolta laiturilta pystyy kutsuun NPC:n avuksensa. Täältä löytyi jotain. Muistaakseni estusshardi tai jotain muuta. Mutta toi oli hyvä löytö, minkä tein vahingossa. Jaa. Kyllä mä kuulkaa taidan ottaa takaisin tuon mun tulimiekkani. Niin ei tää nyt tunnu sen erikoisemmalta. Tasan 70 toi. Oikeesti. Tasan 70 toi equip loadi. Se ei kumminkaan vielä oo toi. Mhm. Menipä kamera hyvin. Eli oliko ne suosittelemasi podcastit Oscar Mike? Joo, kyllä. Oscar Mike ja toinen oli 42. Eli 042. Mä suosittelen Oscar Mikea siksi, kun se on mun isännöimä Call of Duty 4. Ja sitten sitä 4 ja 2 siksi, koska se on Gears of War. No on oikein kunnon maratoni. Älä lyö lätäkköä tulimiekalla, kyllä. Se sytyttää sen palamaan, koska se oli öljyä näköjään toi. Tää mua hämmentää, että... Voisko tuolla niinku olla jotakin? Tai sitten, että sinne ilmestyy joku. Ah, ok, joo. Eli... No niin, piti taas olla ahne, enkä odottanut. Hauska moka muuten näkyy toi viereinen tulinin tosta läpi. Mä muistan, että Last of Usissa oli samanlainen. What? Mistä sinä tulit? Niitä tuli jo enemmänkin. Nyt kuuluu lähetystä. Tuota tulla tuolta alhaalta. Ahneus palkitaan, joo ei todella. Tai niin, no periaatteessa palkitaan, joo. Se ahneus palkitaan sillä tavalla, että henki lähtee. Saisiks mä nyt houkuteltua ton... Koska en oo niitä uudempia jaksoja vielä katsellut, kuunnellut, ja siellä taitaa olla video muistoista jaksoa. No mä en oo näissä tuoreimmissa jaksoissa ihan niin hirveesti. Tosin toi nyt jää kesken toi viesti, että mä en oo ihan varma, mitä siinä kysytään. Kato, ammu taas... Ei helkkari. Pystyykö mä täältä ampuun se? No pystyn. Hauskaa.
Videomuotoista. Joo, siellä on video. Mä en muistaakseni ollut yhdessäkään videoidussa kastissa. Että tota... Kun on tossa sen pää. No ei. Siellä on nyt niinku kolme koiraa ja... Noi vähän nyt kyllä näyttää pahalta. Mä voisin... Jaha, nyt se tulee. Tervetuloa. Noni. Tänne näin. Oho. Aha. Ei nyt ihan menny. Lyrtsi voisi hei varmaan muuten Mikko Koolle kertoa noista podcasteista vähän enemmän. Lisää. Huh. Mulla meni vahingossa välilehti sullakin. 92TG sanoi, että pommeja kyllä. Tossa voisi kyllä pommejakin käyttää. Oikeesti jos soihtua, tässä rupee olemaan vähän... Tässä rupee olemaan nyt vähän... Semmonen fiilis, että mä kaipaisin nyt jo vähän... Aa! Kyllä, minulla on... Fallos Lockstonea meinaa. Jeesus! Tuli koko paikka valoseksi. Vitsi kun pelästyi. Taitaa käydä läpi kaikki mediat ja jätket. Itse asiassa mä missasin ton teidän chatin alun tossa, mutta ei se mitään. Pääasia, että pysytte itse kärryillä missä meette. No, nyt mä ymmärrän, miksei täällä ollut enempää noita soihtuja. Let there be light. Siellä oli aika paljon nyt jengiä. Yeah.
Jätkä istu tyhjän päällä vähän aikaa. Brigand! Menisin laittaa hienon kuvan Rocket Leagueistä tuonne Instagramin puolelle, mutta nyt tuo hiton uploadausolma ei toimi. Mä en oo itse Rocket Leaguea pelannut ollenkaan, että niin kauan kun te sitä kommentoitte, niin minä en voi osallistua. Mikä ei tietenkään estä teitä puhumasta Rocket Leagueistä. Anti mennä vaan. No. Suoraan sattuna en ole nyt ihan hirveän yllättynyt, että tuolta tipahti jätkä mun niskaani. Vitsi, täällä on hökkelikylää vaikka muille jakaa. Titanitesardi. Okei, hyvä. Nyt mä kyllä katson niitä tavaroita, mitä mulle tuli. Joku brigandi, mikä se oli? Siis joku brigandi se kyllä ne oli. Onko se jossakin täällä sitten? Bandit X. Vai toiko se oli? Toiko se oli? Brigandhood. Jaha. No niin, justiinsa. No minähän en taida laittaa tollasta kyllä päälle. No. Tulipahan kokeiltua. Ha, tossa on ovi. Olisiko mulla joku... Onkohan mulla joku avain siihen? No, eipä tietenkään ole. Joku rölli siellä seisoo näköjään. No niin. Täytyy vähän... Hetki kattoo ympärilleen siis. Niin. Tästä mä pääsin niinku tänne NS väärälle puolelle. Mä oon sen mestan yläpuolelta, mistä se yksi ritari hyppäs tossa. Jaha, no. Pääsisinköhän mä hyppäämään? No en. Mennään sitten alakautta. Tätä valon kanssa pelleilyähän ei Dark Souls 3:ssa kauheasti ollut. Siellä oli oikeastaan kaikki paikat riittävän valoisia. Mikä oli aika erikoinen ratkaisu. Siis tämähän on aika iso juttu tässä tää. Olet saanut ystäväpyynnön. Se ei varmaan näkynyt teille, mutta ei se mitään. Hetkinen. Näyttää siltä, että mä en pääse tästä nyt eteenpäin. Tuolla oli toi yksi ovi, mutta kun se on kiinni. Ja nää on sellaisia, että mä en pääse. Mä sain vaan valot tänne. Onko tosissaan nyt niin? Mee ihan ylös. Striimaileko Feelis pelkästään tällä Konsolifinin kanavalla vai harrastatko samaa myös omilla kanavilla? Rappuset. Niin ne kivirappuset vai? No tällä hetkellä mä en nyt striimaa vaan Konsolifinillä, että ei mulla ei ollut vielä tarvetta sen enempää
enempää striimata. Eli vastaus kysymykseen kyllä, striimaan vain konsolifinillä tällä hetkellä. Mulla muuten menee miekka kohta rikki. Ei. Ei ollut ne. Tosta ei pääse. Rappuset. Niin tonne päälle. Ei ku tänne. No niin. Löytyhän se. Oho, no niin. Sielläkin on jotain. Kuka mua ampuu? Sieltä. Ja nyt kun mä menen tosta, niin sieltä tulee... Tuolta tulee! Mitä te ootte? Voi vitsi, mitä möllejä. Ei tuu valoon ollenkaan. Pelkäävät valoa, jonka sytytit. Kyllä. Sitten kun siellä on yksi jäljellä, niin mä menen kokeilemaan, että minkälainen se on. Nyt siellä taitaa olla vaan yksi. Nyt mä haluan nähdä, minkälainen sä oot. No joo. Joku myrkky sillä oli kumminkin. Tattered cloth robe. Herran pieksut sentään. Tuolla on toi myrkkyjuttu, eiku bleedikö sillä oli, niin mä en uskalla kyllä monen kanssa matsia ottaa. Hyi että minkä näköinen mölli. Usein viimeisiä sanoja nuo, että minä haluan vaan nähdä minkä näköinen sä oot. Nimenomaan. Bleeding oli se myrkky, kyllä. Näin mäkin ymmärsin. Ai herran jumala, vitsi! Nyt! Okei. Okei, pikku hetki. Säkähdin mennä ihan oikeesti. Okei. No niin. Eliminaattori sanoo, että mä laitoin kaveripyyntöä, kun teki mieli katsoa peliä isommalta ruudulta. Mutta kelpaa tämäkin. No tota...
No kyllä sä pääset seuraavalla kerralla kattoo. Kun mä hyväksyn sen kutsun, niin... Kalsarit vaihtuu ja meno jatkuu. Sielläkin on rööri. Sanokaa nyt, että jompikumpi noista on vielä mimikki ja mulla lähtee henki sitten. Jos pelataan kalsari... No itse asiassa mulla on shortsit jalassa täällä, että... Great sword. Silver talisman. Joo. Siinä oli tosissaan toi... Laitoit housut jalkaa. No joo, kyllä. Laitoin housut jalkaa. Bloodborne on... Murokoiran mielestä onks toi nyt sitten, että paljon parempi kuin Dark Souls 3. No itse asiassa mulla on sama mielipide. No, en tiedä paljon parempi, mutta kyllä mä enemmän pidin. Fuck! Ilmeisesti tonne pitää mennä. Lyö noita arkkuja aina kerran ennen kuin avaat sen. Aivan. Sen muuten voisin ottaa ihan tavaksi kyllä. Tai sitten niin kuin mä tein Dark Souls 3, että mä ammuin. Ammuin jokaista arkkua nuolella aina. Mä olin niin vainoharhane. Terve pojat! Joo, tossa olisi nyt kyllä minkä mä haluaisin sytyttää. Onks täällä jossain mahdollisuus? Ja aina kun otat sieltä arkusta tavaraa, niin nosta se suorille käsille ja sano: "It's dangerous to go alone, take this." Dark Souls 3:n mimiikit on aivan liian voimakkaita. Vara kuitenkin puuarkkuja, ettei mene palasiksi. Jos vihollinen rikkoo, niin et saa tavaraa. Enpäs muuten ajatellutkaan tuollaista. No ei hitsi, mun pitää mennä kyllä tosi pitkälle, jos mä niinku meinaan. Ellei tosta sais. Ei saa. Mikko on selvästi pelannut Zelda-pelejä, kyllä. Joo, kyllä. Zelda. Zeldassahan niin tehtiin. Homeward Bone. Nyt
nyt saisi kyllä hiljalleen tulla toi... Voi paska. Saisi hiljalleen tulla toi... Nyt toi bleedi, olkaa hyvä ja menkää alas. Vähän vipu, meni jo. Vähän vipu, meni jo. Voihan pahus. En kyllä nähnytkään mitään vipua. Joudut meneen takaisin. Mulla sitä paitsi on toi... Et pääse eteneen. Selvä. Otetaan uusi rundi. Ei tässä muu auta. No niinpä niin. Muistaakseni vipu aktivoi kellon jopa, joka avaa reitin bossille. Mä kuitenkin tapan nyt, että mitä mikä tuolla on. Se oli se joku toi. Ei. Vaan... Ei se ollut tuokaan. Eiku oli se toi. Mene laitureille avaamaan oikotie. Niin se Homeward Pony, joo. Mä muistankin. Nyt otetaan se Homeward Pony kyllä. Okei. Homeward Ponya ei kannata enää käyttää, kun olet tyhjentänyt koko kentän kohta. Jaa, tulikos ne muuten takaisin sinne? No tuli. Voi voi. No sittenhän mä voin käydä levuttamassa ukkoni. Hienoa, nyt rupee vissiin vähän kelikin viilenemään, niin... Pääsee striimin jälkeen käymään tuolla iltalenkillä. Vähän semmonen fiilis, että nyt tarvii mennä. Otetaan sitä vitalityä vähän lisää.
Toi on liiankin tuttu tunne. Okei. Okay. Okei. Ah, katsotaas muuten onko mulla mitään päiviteltävää. Oh, I'd give you... ei. Oho. Titanite Shardilla. No en minä nyt tommosta kypärää varmaan rupee päivittää. The Twinkling Titanite. Jaha, no ei oo mitään. Don't miss my time. Jep. Anju. Ostetaas. Tosta ostetaan yksi. Thanks. No niin. Mikäs nyt on toi? 68%. Joo. Uploadi 70. Noilla homma edistyy. Seuraavaksi vois kohottaa varmaan tuota strengthia. Mä kyllä yritän mennä vähän sillä lailla, että mä nyt ihan kaikkia rupee kyllä tappamaan. Lähinnä mä oon sellaiset, jotka mun tarvii. Niin kun... täältä... Aha! Anteeksi. Kuulosti varmaan ilkeeltä. Huitasin sun kädellä tohon mikkiin. Noin nyt olkoon keskenänsä. Pelihahmo Lemuaa. Tai siis tota, mulla on semmonen joka... Se oli joku sormus mikä mulla oli. Yeah! Tulee sitten kumminkin mun niskaani sieltä. Mulla oli joku sormus, joka sen teki. Muistaakseni Ring of Restoration aiheutti ton. Katotaas. Noi. Joo, Ring of Restoration se oli. Mistähän mun nyt kannatti mennä, se oli... Antaa helttiä takas kyllä. Mäpäs... Noi. Ei vitsi, oman turvallisuuden takia. Oho!
Ylös, kyllä. Niin muuten taisi ollakin. Et mun ei tarvinnutkaan mennä tonne alas. Vaan se oli tästä ylös. Aivan! Kyllä, oho! Tätä minä en muistanut. Kai muuten striimaat New Game Plusan. No tota... Mä yritän nyt eka pelata tämän. Mä en oo ihan varma niistä DLC:stä edes, että viittiks mä sitä vetää. Hetkinen, tuolla missä noi möllit on tuo... Tota... Paossa tota valoa, niin siellähän ei muistaakseni ollut mitään enää. Mä kävin jo tutkimassa sen talon. Kokonaisuudessaan. TS2 Robin Hood Edition. Tietyssä mielessä kyllä. Tuolla oli nyt ne kaksi ritaria. Selkeästi huolimattomuut iskee. Kannattaa DLC pelata. Joo, en mä sitä epäile. Katsotaan vaan, että saaks mä miten tarpeekseni tästä jo peruspelissä. Bloodbornessa mä en ladannut sitä DLC:tä. Ei siksi, etteikö se olisi ollut hyvä tai jotain muuta, vaan se ei vaan niinku jotenkin kiinnostanut. Mä sain omasta mielestäni ihan tarpeeksi. Oho. Oho, oho. Katolla väännä vipua, että kello soi. Kyllä. Mihinkähän tässä nyt pitää mennä? Varmaan tuonne alas tiputtaudutaan. Olikohan tässä joku oikoreitti nyt sitten? Kirjoittakaapa nyt, että oliks tässä joku oikoreitti. Ai niin. Täällä oli ne möllit siellä alla. Mä kattoin sen jo. Ja tuolta... Nousi se ihmeen joku, mikä rie soturi nyt olikaan. Jes. Vitsi miten ruma ääni. Vitsi kun tässä nyt olisi jossakin soihtu, niin mä voisin kaikessa rauhassa... Ai, terve. No, oo sä siinä nyt sitten. Silloin kun DS2 DLC tuli, niin ite olin NG+2 voi luoja. Niin, eli se oli vissiin vaikee. Fuck.
Laiturilla kannattaa käydä avaamassa oikotiet. No just sitä mä mietinkin, että mikähän se... Ei kun tuolla on se oikotie. Joo. Tuollahan se näkyy oleva. Onko tuolla nää pimeitä pelkäävät? Niinku päinvastoin valosaa pelkäävät. Flame Butterfly ei löydy. Ei ole Flame Butterfly, täytyypä muuten... Piti taas olla ahane. Sillä lailla. Miksi toi nousee? Nyt mä saan taas yhden tollasen. Voi. Saan tollasen yhden. Sanon nyt tämän. Kivisen saan taas sulateltua yhden. Mut joo, nyt mäkin näin ton sen oikoreitin. Ah, Flame Butterfly. Sieltäpä se löytyikin. Mitäs se tarkoittaa? Tai miten mä käytän sitä? Ah, nyt mä saan taas yhden tuollaisen. Joo. Missäs se nyt on? Mitäs tota käytetään? Known and loved. No, sytytetään testiksi nyt. No. Kun säikähdi. Joku. No niin. Hoho. Okei, nyt ajatukset taas kasaan, eli tonne alas. Ja avataan se oikoreitti. Katso, että sulla on yksi joreoska. Pharos Lockstonea taitaa... Itse asiassa taitaa olla yksi molempia juurikin. Kun mä pääsen johonkin... No niin, siinä noita paskiaisia nyt taas on. Mä menen tsekkaamaan ton sitten, kun... Käyn tsekkaamassa ton röörin tossa sitten, kun mä saan ton... Totta, siellä sellissä on tärkeä NPC. Ah.
ihan vaan potkaisemallako. Pastiliassa saa aina... Nyt mä muuten voisin katsoa, että onko mulla se... Mulla muistaakseni on meinaa yksi Fallos Lockstone. Onhan se siellä! Okei, hyvä. Eli mulla on se... Mulla, no, mulla löytyy ne molemmat tosta. Pastiljaa varten. Noni, nyt on toikin auki. Mut sitä ennen mä haluan sytytellä noin... Niin, niin. Eiku se taitaa olla ruumis. Hauska, että toi torchikin pitää olla tommonen, että siinä on joku tietty aikaraja. Ei sitä selvästikään tarvi. Tarvis olla. Meneehän se noinkin tietysti. Aha. Noi, kiitoksia. Sehän meni hienosti. Ei tarvinnut pelätä. Rat Covenantissa grindasin joskus kymmeniä Lockstoneja muiden pelaajien kustannuksella. Niille on helposti käyttöä. Joo, kyllä, se pikkusen helpottaa menemistä, niin kuin mullakin tossa nyt kävi. Onko tässä nyt kaikki katsottu? Eiköhän tää nyt suurin piirtein ala olla. Oikoreitti on avattu. Nyt vaan tonne eteenpäin. Katsotaan mitä siellä on. Jes. Palauta ihmisyys, niin saa tapureita pomolle, kyllä. Itse asiassa voisin tehdä juuri niin. Muistaakseni täällä oli se yksi. Oo, muistan oikein. Tässä oli yksi. Niin, minä itsehän en edes tiennyt, että siellä on bossi tulossa, että... Oliko täällä vielä muita? Aa, siellä on toinen. Mun täytyykin mennä ostaa lisää nuolia jossakin vaiheessa. Noni. Tuolla on joku vihu. Mä itse asiassa käyn sen katsomassa kyllä nyt ensin. Niin kuin varmaan huomaatte, että kun peli etenee tiettyyn pisteeseen asti, niin musta tulee varovainen. Mä ihan selkeästi alan varomaan enemmän, että mitä mä teen. Eiku jaa, terve. I see light, but it remains dim. I am Carillion. Carillion. I have no interest in the magic impaired. No minä en oo kauhean taikurimainen, joo.
I see light. I am Kr... I see... I am... No ei sitten. Olet liian tyhmä tuolla opettajalle, joo. Varo, ettei toi apuri astu. Mene veteen. Saakohan ton jollakin lailla? Oo, ei kai. Mutta mä haluan sytyttää ton nuotion. Niin, tuu nyt sieltä. Heitä se maagi tuonne jorapakkoon. Joo, siitähän olis... Sehän voisi olla itse asiassa aika hauskaa, kun... Kun tota... Mä en sillä tee sillä mitään, mutta kun... Se saattaa sitten hyökätä mun kimppuun, ja mitäs mä vaikka häviänkin sen, niin... Mitäs mä muuten tarvin... Ylennykseen? Ei riitä. Pelin helpoin bossi kuulemma. Enkä edes tiennyt, että täällä on bossi, mutta... Aha. Dootti. Pyöri ympyrää. Yleensähän nää kaikki tahtoo vähän sillä lailla olla, että kun pyöri ympyrää, niin homma hoituu parhaiten. Mua vähän jännittää. No. Tuo ei oo pomo. Se oli joku ihan muu mölli. Bradley häippäsee, jos tuhlaa aikaa. Vitsi, kun pelästyy. Aha. Aha. Nyt sattu pahasti kyllä. Mulla on...
Hoho. Ja taas piti olla ahne, niin kuin ehkä huomasitte. Huhhuh, jos tollanen olisi työpaikalla, niin kyllä säikähtäis. No, näin on. Mulla muuten taitaa olla fat rolli. Niin, no mä en nyt oo vetessä muutenkin munia myöten, että... Apuritkin leipo tuota turpaan, kyllä. Apurit oli oikein hyödyllisiä. Joo, mulla on fat rolli nyt. Pyromancy flame. Niin, huomaa hieno varjo, joo. Taas on ollut suuri apu teidän avustanne jo, nyt voin jo sen sanoa, koska mun ei ole tarvinnut yhtään läpipeluohjetta vielä katsella. Yleensähän mä sellaista käytän, kun pelaa Dark Soulsia. Nyt ei oo tarvinnut. Sitten. Missähän minä oon? Onkohan mä siellä Bastiliassa, mutta mä oon vaan toisessa päässä. Tämä peli on aika simppeli. Mitä tarkoittaa simppeli? Koska yksinkertainen voi olla monella tavalla, mutta yksinkertainen... Esimerkiksi Dark Souls-veteraanillähän tää on aika selkeä. Koska tää... En oo kertaakaan tätä pelannut, mutta... Enkä yhtään... en oo kertaakaan tätä pelannut, enkä yhtään auttanut, mutta ole hyvä. Ei mitään. Mukavaa, kun keskustelette. No voi jestä sentään. Täällä olikin taistelua, eikä... Tarttis kyllä löytää joku bonfire. Ai, kattokaa mikä fättirolli. Fättirolli tarkoittaa siis sitä, että tää on niin hidas tää. Kun mulla on equipment low. Aha, bonfire ylössä ylhäällä tulossa. Eli kun equipment load on yli 70%, niin toi kierähdys tulee, eli ukemi tulee tollaiseksi helkkari hitaaksi. No, minä nyt luotan siihen, että bonfire on ylhäällä, kun vähän epäilyttää mennä vankikoppiin. Jaa, siellä oli muuten joku tavara jäi alhaalle. Jaha. Soul of a proud knight. Mulla on aika paljonkin noita sieluja nyt tässä jääny. Niin oliks tää se minkä mä kävin? Ei. Mm.
No niin. Saat sen itemmin, kun meet hissiin. Joo, kyllä. Mä käynkin sen hakees. Mä... Mä jäin vaan ettiin sitä bonfirea. Katsotaan vaan, niin tää joku on sitten semmonen, mistä pääsee aukaseen. Oh, siinä. Hyvä. Nyt olisi vielä ollut källi, että se olisikin ollut joku väärä bonfire. Mut joo, nyt mennään hakemaan se yksi roina sieltä alhaalta. Ja sitten mennään... Ja sitten mennään tosiaan... Levuttaan taas tätä hahmoa. Ehkä vitalityä ja... Strengthia noin niinku puokkii. Olis hyvä. Ja kuulemma te paljastitte mulle viimeksi, että Lost Bastiliassa saa jonkun esineen tai ihmisen kyvyn työkalun, mikä lie, jolla saa niinku infuusia noihin aseisiin, että tulee tulivahinkoa tai muuta sen sellaista. Ei näin. Mitä? Eikö se ollutkaan tossa? No, ei sitten. Saat sen item, kun meet hissiin sisään ja nopeasti ulos. Niin siis ideana se, että ei mene sinne hissiin, vaan hyppää ulos. Jollonka se niinkona... Jolloin se hissi laskeutuu ja sieltä vissiin avautuu joku mesta sitten. Nopeasti hissiin ja ulos hissistä hyppykatolle. Okei, no nyt kuulostaa kyllä siltä, että mä meen. What? Jaha. No, mä tuun tähän takaisin. Mä meen nyt ensin kyllä levuttaan tän ukkoni. Exile Holding Cells. Missä se tuolla oli? Tuolla. Hyvä. Joo. Palataan takaisin tosiaan se hissijuttu. Mutta nyt ensin levutellaan. Mulla oli täällä roinaa. Tää oli joku boss-sielu. Joo, hyvä. No niin. Kyllä tää etenee ihan hyvin ja... Vielä kerran täytyy sanoa, että kyllä se osittain on... Aika paljonkin juuri teidän ansiota, kun... Annatte mulle noita vinkkejä tohon chattiin. Bearer of the curse. Seek souls. Seek the king. Majulan pyramidin nuora... Joo, kyllä. Näkee maailmanlaajuisten kuolemien määrä, joo. Mä oon käynyt välillä sitä kuikuilemassa. Mitäs mun piti ottaa? Adaptaatio mä halusin 100. Ja nyt se on 100. Ja strengthia... Niin saadaan... Yes, attakki nousee. Kyllä. Okei, adaptaatiota mun ei välttämättä enää tarvi nostaa, koska mulla on nyt agility 100. Se oli se, jota foorumilla mulle suositeltiin, että vähintään. Offlinessa kun pelaat, niin näet omat kuolemat. Hei, kiitoksia. Minäpäs käyn katsomassa. Katsotaanpas.
Nythän mä pelaan offlineissa, kun tää ei suostunut kirjautumaan tonne palvelimelle. Mä muuten en saanut trofia tosta sen bossin tappamisesta. Jaha, 45 kertaa kuollut. Noniin, nyt tiedätte sitten tämänkin. Mikä on muuten aika vähä. Mä olisin olettanut, että se on enemmän. Mäpäs vedän täältä listan ylitte. Toi. Eli nyt on kattomatta se pastilje juttu ja sitten kaivo. Tonne, eli tässä majulassa toi kaivo. Itse asiassa mua kiinnostas toi kaivo tällä hetkellä. Mutta käydään sitä ennen katsomassa se... se paikka, missä äsken oltiin. Se oli... Exile Holdingsels. HP:tä on nyt tarpeeksi, jos omaat sormuksen, joka pienentää putoamisvahinkoa, kyllä. Se on se kissasormus, mulla on se. Mä kävin ostaa se. Silloin kun en striimannu, niin mä grindasin niitä sieluja ja kävin ostamassa. Mutta käydään nyt ensin hoitamassa se, mitä te puhuitte. Nyt jos mä kuolen, niin se ei niin hirveästi häiritte. No niin, melkein munasin. Kyllä se siitä nousee vielä, se puhuu kuolemista. Kyllä nousee, ihan varmasti. Just siksi mä aina viekin tota noin... vien noin... Sielut aina kaikki pois. Mikä mun leveli muuten on? 78. Luin foorumilta, että joku oli ollut 150-levunen, kun oli päässyt pelin läpi. Saas nähdä, miten korkealle mä pääsen. Jos vanhat merkit pitää paikkansa, niin mä varmaan pääsen vähän jopa pitemmälle. Kun 150 ehkä lähelle 200, koska mä oon niin vainoharhainen noiden... sielujen kanssa, niin mä käyn aina levuttamassa. Oh yeah. Oh yeah. Niin. Tämä oli se, mikä tota... Okei. Tämä oli se, mikä mulla näkyi sieltä alhaalta. Joo. Nyt mä vasta tajusin. Skimitar. Mikäs se nyt sitten on? Toi. No en todellakaan aio käyttää. Se olisi dexterity-ase. Strengthia vaan, niin saan tulimiekan. Ja sitten tää halperi muistaakseni. Eiku halperi. Mikä oli halperi? Mulla oli halperikin. Tossa. Niin sekin tota menee strengthin mukaan. Dexterityä voisi ehkä pikkusen lisää. Tossa on pyromansikäsi. No sitä nyt en kyllä aio käyttää. Kannattaa ostaa se... Ring of Whispers. Oliko se se, että kuulee vihut paremmin? Ah, niinpä tietysti. Täällä on tietysti nää... Vihut on takasi. Pam! Mut jes, nyt mennään sinne kaivoon. Foorumille mä laitoin kyselyn siitä, että kuinka pitkään striimiä te haluatte kattella. Ja ihan selkeesti tuntuu olevan, että niin kun 1 ja 3 tunnin välillä tuntui saavan ehdottomasti eniten kannatusta. Niin mä oon itse yrittänyt pitää siinä about 2 tunnissa ja ilmeisesti se on ollut ihan oikea valinta. Nyt pelataan nyt vielä vähän aikaa. Mennään sinne kellariin. Sitten ei kun kaivoon. Sitten kun tää kaivo on menty, tai se kaivo, niin sitten tää bastili on se, mihinkä pitää mennä seuraavaksi. Aha, portaiden yläosassa on aika haastava melee-taistelija.
Niin. Ideana on nyt sitten tietysti se, että mä menen sinne katsomaan, minkälainen siellä on ja mahdollisesti kuolen. Itse asiassa voisin jopa mennäkin just nimenomaan siksi, koska toi bonfire on noin lähellä. Kannattaa käydä pastilje eka. Kaivo on aika pitkä. Aha. No. Selvä. Kummastahan päästä tää kannattaisi nyt aloittaa? Tarvitsen kyllä nyt mennä mieluummin sen toisesta päästä. Se mihinkä päädyttiin silloin joskus, niin sen linnunpesän kautta, kun oli se pursuerin jälkeen. Mulla sanoo nyt vaisto sillä tavalla, että mennään sitä kautta. Se oli Tower Apart. Tämä on se virallinen suunta. Mutta täältä päin et saa yhtä ovea auki. Vähän jotenkin haistoinkin sellaista. Noni. Äkään nyt sano, että tota voi potkaista pois tosta. No ei. Luika hauska. Tää on oikea puoli, niin siis se toinen, kun toinen bosseista ei oo pakko teilata. Kyllä mä nyt silti voisin kuitenkin mennä ne kaikki tuhoamaan, koska... Aha, terve. Koska... Kun nyt kerran... Täydellä hinnalla peli on ostettu, niin sittenhän sitä pelataan. Kaikki bossit mennään ja niin edelleen. Oho! Kato, riittääkö aika? Ui, riitti. Ian Mäshi kysyy, että mitä mikkiä käytät? Että voikin olla vaikeaa päättää, minkä headsetin ostaisi PS4-käyttöön, kun netistä löytyy niin valtavan ristiriitaisia. Tuo edessä olevan tornin ovi aukeaa vain tästä suunnasta. Kiitoksia. Mutta siis tälle Ian Mas tai Lan Mas, kumpi se nyt onkaan, niin mulla on noin viralliset pleikkarikuulokkeet ja langattomat. Ja se on se ääni, mitä mulla oli ennen tätä striimiä. Et niitä vanhoja striimejä kuuntelemalla niin näkyy se, että miltä se kuulostaa. Ja nämä, mikä mulla nyt on tosiaan, niin kuin mainittiin tuossa alussa, niin on Razerin Manowarit. Nämä on aika kalliit, mutta vissiin nämä ilmeisesti on ihan hyvät. Monta vihollista oven takana. Harri suosittelee Logitechia. Monta vihollista oven takana. Right. Tämäkö oli se, mitä ei saanut auki muuta kuin tästä? Ei kun tää on taas näitä... Tuli miekka ja ruuti kyllä. Juuri se. I thought that might be you. You haven't changed a bit, have you? The longer I am here, the more madness I discover. A wretched place indeed, but not without traces of its former glory. What could have caused such degradation? Siis ihan oikeesti, kun Harri väittää, että hänen Turtle Beatsinsä maksovat 12,5 €. Mä olisin uskonut, että se olisi 125 €. Ah, yes. I have not thanked you for humoring me the other day. This is for you.
course, I've no idea what it is. Verkkokaupassa 37 euroa, okei. No, Harrin ääni on näissä striimeissä ollut ihan hyvä, eli siitä voisi päätellä, että tämä mainostettu Turtle Beachin Air Force Jetta 11 olisi vissiin sitten näköjään oikein hyvä hintalaatusuhteeltaan, jos niin kuin haluaa, että headsetti, että ääni kuuluu muille. Our land of Nera is surrounded by enemies and constantly at war. There is only one way up in Mira. Join the order and prove yourself in battle. My family had little fortune and no name. I had to carve out a piece of the world for myself. With two things, my sword and my loyalty to my lord. I was raised to wield a sword from birth. Life was hard, but I never gave it a second thought. I had swift success on the battlefield and quickly attained respectable stature. And then I came here to... Have you heard of the undead? These poor souls affected by the curse. An undead gradually loses his humanity until his wits degrade completely. Finally, he turns hollow and preys upon others. And a hollow can never be human again. One can skirt this wicked fate only with the help of the souls found here. Assuming, of course, that the legends are true, I can only hope that they are. 92T Games totesi, että hänellä on Asus Forest-kuulokkeet maksu 70 euroa. No, se taitaa olla aika tavallinen hinta, eli jos ei halua ihan hirveästi maksaa, niin semmoinen järkevä hinta, mihin voi varautua headset-kuulokkeissa, niin olisi semmoinen 50 ja 80 euron välillä. Sitten voi tietysti panostaa, ja näitähän on 200 headsettejä. Ne on sitten jo vähän hivistelyä. I'm sorry to burden you with talk of my fate. I suppose I've grown weary these days. Kukahan tämä mahtaa olla? Tai siis onhan se nyt sanonut tietysti paljonkin itsestään. I'm sorry. Aha, okei. Okay. Langattomat haluaisin about 100 euroa hinnasta saisi olla. Tai vaihtoehtoja. Mä en suosittelisi Sonin omaa ainakaan nyt verrattuna tähän, mikä mulla nyt on käytössä. No joo, Logitechin maksot 179 euroa, sitten näki poistossa jotakin. Joo, siis nämä kuulokejutut on ikäviä, kun ei ole sitä virallista, mikä olisi niinku helposti heti saatavilla automaattisesti, että mistä voi niinku lähteä. Samalla lailla kuin näissä, kun käyttää näitä ohjaimia, niin kun on ohjain... Kun ostaa sen virallisen ohjaimen, niin se on niinku semmonen vähän niinku baseline, mistä voi niinku lähteä. Onks tää... Hop! Pop, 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 pop! Ei kun niin, mun on pakko mennä sinne. Mulla oli... Mikä mua ampunut alalla? Ei kun tuo. Jaha. No, come on! Noni, nyt kiitos. Au. Joo, ja tuolta pääsee sitten ylöskin.
Ei vitsi! Johan nyt osu pahasti. Aa, human effiki. PS4 mukana tullut nappi siitä lähti. Mulle ei tullut mitään kuulokkeita plösen mukana. Olen pettynyt. Niin, tää oli tää toinen puoli. Tää on nyt taas näitä, kun voi tulla niin monesta suunnasta, että mihinkä tässä niinku lähtis. Onko se mononappikin riisuttu pois ilmeisesti? Aha. Katotaan vaan, niin jostakin hyppää joku mölli mun niskaa. Ei. Jotain mä löysin. Yllätys, joo. Misteri Jebud. Tuleekohan se takaisin tänne vai onko se... Okei, toi oli nyt vissiin samanlainen kuin siellä Forest of the Last Giantsissa oli. Ops. Et se tulee nyt sitten joskus toista mua vastaan uudestaan. Mulla alkaa nyt selvästikin toi... keskittymiskyky vähän herpaantumaan, niin mä meen ostamaan itselleni nuolia ja laitan tämän pelin nyt siihen vaiheeseen, että jatkaa seuraavalla kerralla. Mutta jaa, eikö mä pääsekään? Ehe. Täytyykö mun mennä Homeward Boneilla? Noita varjotyyppejä ei ole pakko tappaa. Häipyy kun menee pois huoneesta ja palaa jos käy Bonfirella. Sossi voi kyllä varmaan pudottaisi jonkun hyvän tavaran. Kyllä vk.verkkokauppa.com vissiin. Ainakin myyntipaketti monoheadset. No, mä menen nyt Homeward Boneilla. Bossi taas aika lähellä 3 kerralla vastaan. Jos menet sinne sisälle, mistä tulit. Joo. Ja muistaakseni, jos mä menen niin kuin nyt täältä väärältä puolelta, niin mä ohitan sen. Kai. Sitten paitsi mä sain jonkun esineen kyllä nyt. Oliks tää nyt se, mikä mun pitää mennä näyttämään sille? Sepälle. Antiquated key.
Täällä striimaa paljon suomalaisia tällä hetkellä. Miksi kukaan tyyppi ei japassua? Tapa. Onko mä muuten edes ihmisasussa? Ei ku... Olen. Ehkäpä ketään ei kiinnosta toi... Joko ne on erilaisella levelillä, tai sitten niitä ei kiinnosta toi... Kiinnosta toi PvP. Okei. Katsotaan, oliko tällä nyt jotakin. Sähän oot offlineissa. Aivan, joo. Se oli se paras selitys, kyllä. I see that you have an ember. I hear that embers were once used in a special process, but the whole art was lost. Including myself, I'm afraid. Equipment can be strict. My gun. Now, even you. Tämä. Toi tarvitsee... Twinklee. Joo. Okei, eli tota ei ollut. Don't waste my time. Joku nuolia mä halusin ostaa, niinhän se oli. Joo, nuolia se oli. Eikö toikin on Morningstar? Eihän. Iron Arrow. No ihan noin paljon mä en nosta. Nostas vaikka 70. Sitä käytetään toisella blacksmithillä. Okei. Selvä. I'll be around if you make it back. Katsotaas toi... Joo, 77 ja... Sitten... Homeward... Hetkinen, sillä kissalla taisi olla Homeward Boneja, vai onko mä jo ostanut ne kaikki? Ei ku, missä se oli? Tässä oli kissa. I'm not serious. You do have a rather pleasant type, I'm quite. No niin, se on hyvä, että mä haisen hyvällä. Absorbs. Easier to be detected. Niin toi. Easier to connect. Eiku, mikä se oli? Niin toi. Ring of Whispers. Tätä suositeltiin. You can hear the voices of the foes. Yes. Marksman's Path. Yes, ostetaan nää pois kuleksimasta. Satisfied? Kyllä, erittäin tyydytetty. Sitten vielä vähän katsotaan, mitä tällä... Oikeastaan voisin ostaa noita nuolia, kun mä nyt kumminkaan... Niin kuin ehkä huomasitte tosta mun pelaamisesta, niin niitä nuolia tulee käytettyä. Ihan selkeesti. Mä oon aika varovainen pelaamaan. Prism Stoneja voi antaa kanssa variksille. Niitä ei tosin kannata ostaa. Okei. Niin eli siis kaikkea kiiltävää variksille ihan niinku... ihan niinku oikeestikin. I knew you'd be back. Joo, kyllä mä tuun takaisin. Ihan sun mielikses. Tosta vielä yks heittopuukko mukaan, niin saadaan kaikki. Sitten tarkistetaan, että mulla on varusteet joo kondiksessa. Ei oo fättirollia. Estusta. Jes, soihtua on. Hei, mä sain jonkun muuten. Noni,
Kovetus selver... No en minä nyt tommosta ota, kun se on huonompi. Mut joo, tää pitää kokeilla. Automatically summon you to other worlds. Voi olla, että joku muistaakseni sanoi foorumilla, että Konsolivinin foorumilla, että hän pelasi 2 tuntia käyttäen tätä sormusta eikä kertaakaan kutsuttu mihinkään. Mutta nyt mennään sinne Ring of Blades, joo kyllä. Se, että saa enemmän vahinkoa. Tower apart. Tämä se oli. Mua kyllä kiinnostaa se iso pahis punasilmä vetää jossakin vaiheessa. Lost Bastille. Joo, tästä jatketaan seuraavalla kerralla. Ennen kuin katoatte, niin mainitsen, että huomenna torstaina Maagi pelaa Overwatchia alkaen kello 19. Ja siellä on muitakin ihmisiä. Siellä on muun muassa Hausmarkue, tämän suomalaisen pelikehitysfirman Mikael Haveri pelaamassa myös. Mikä tarkoittaa sitä, että Mikaelilta voi sitten huomisessa striimissä kysyä jotain suomalaiseen peliteollisuuteen liittyvääkin, jos semmoinen on mielessä. Sitten meillä on perjantainakin on striimiä ja vissiin lauantainakin ja sunnuntainakin on striimiä, että kyllä meillä toimintaa piisaa, että nämä mun Dark Souls-striimini on vaan yksi osa kokonaisuutta. Ja tsekatkaa, kirjautukaa, vai mitä toi jo, subscribe Konsolifinin Twitchiin ja YouTubeen, niin sieltä sitten näette. Ja sitten jos missä sitten tästä striimistä nytten tänään jotakin, tai ne edelliset striimit, niin ne löytyy sieltä YouTubesta Konsolifinin sivuilta. Ja jos oikein ootte kovia jätkiä, niin voitte katsoa kaikki pötkössä. Siinä onkin urheilusuorituspaikka. Tää on se kiinnostavin, sanoo Pastiljesta ilmeisesti Chachu. Ops. Väärä nappi. Hetkinen. Pidetään mielessä päivän jatkoja. Päivän jatkoja, joo. Nyt mä lopetan. Hoi. Päästiin hienosti eteenpäin. Yksi kokonainen alue. Ja yksi bossikin vielä mentiin. Pysykää Konsolifinillä. Moi moi.